Ja tervetuloa Winter Classicin Back Ninein pariin. Meillä oli etuisilla kovaa kamppailua. Ja nyt jatketaan tosiaan Back Ninein parissa. Selostamasto löytyy Väinö Mäkelä ja... Hyytiäiset Tuomas täällä taas. Täällä taas ollaan selostamisen parissa. Ja miltä se pelaaminen näytti etuisillä? Sanotaan, että kyllä oli vakuuttavaa. Tosi vakuuttavaa pelaamista jätkillä. Ja tiukka tilanne tässä on meillä käynnissä takaisille. Kyllä, ja sitten me päästään heti asian ytimeen niin sanotusti. Kymppi väylälle 74 metriä, par 3. Snadisti oikealle kääntyvä väylä. Voi valita tosiaan kämmenen tai backeri, ja Villehän siitä valitsee backeri. Ja... Kyllä. On, oli hyvä. Aivan milli. Mutta joo, tosiaan tällä väylällä se, niin jos lähtee heittämään sitä kämmentä, niin se on tosi tiukka tavallaan se kulma. Se on tosi alivakalla kiekolla, semmoinen vähän, joka niin se hysses nousee. Joo. Tosi semmoinen tatsiheitto, jonka varmaan nyt Tapani näyttääkin. Kyllä, ja tosiaan, jos et ole etu ysiä kattoo, niin me katsomaan se. Ja niille, ketkä nyt tähän väliin videoon tuli, niin mä en ole tosiaan nähnyt tätä, eli Väinö Ratamestari meillä täällä mukana. Joo, tosiaan, eli Tuomas, joka nyt täällä ikinä pelaa täällä Liedossa, joten mä oon tässä näin niin konsultoimassa Tuomasta, miten tää rata oikein toimii tässä. Kyllä, näin. Mä fiilistelen vaan poikien heittämistä. Todellakin. Ja sieltä Tomi lähtee Scramblen parissa. Ja vähän tuli pojilla kikkejä tuonne vasemmalle. Mut siinä oli ihan kuitenkin hyvä Scramble, että siitä pääsee hyvän parin nostamaan koriin. Ja parikymppinen putti ehkä... Oi. Nälkäne tässä heti takakymppiä alussa. Kyllä, yrittää lähteä heti rokottaa ekalla väylällä. Kyllä. Takaisin ekalla väylällä. Ja Tapanen siellä comebackeri birdie. Joo. On. Huhhuh. Tota on kiva katsoa. Kyllä. Oispa se noin helppo itellä. Ja se on niin jotenkin, mä aina oon fiilistellyt sitä, jos on niinku tosi semmonen niinku määrätietoinen se spiniputti. Että se lähtee tosi puhtaasti kädestä ja sit se tietää, se lähtee kovaa ja sitä kohdetta päin. Jotenkin mä oon aina tykännyt semmosesta. Kyllä. Putista. Villelle meni vähän sivuun ja ei jäänyt sisään. Paari joutuu. Ei joudu, vaan paari tuli. Kyllä, ja tosiaan siinähän Seppo otti taas, tilanne ei muuttunut siellä kärjen tuntumassa oikein mitenkään. Kyllä. Mut sit päästään 11 väylälle, radan ehkä vaikein väylä mun mielestä. 81 metriä tosi tiukkaa ränniä, kuten näkyy se on tiukka ränni. Kyllä, ja mä veikkaan, että vielä niinku livenä täältä on vielä tiukempi, mitä näyttää videolta. Siinä oli vähän niin sanottu lipsulenkko, vähän lipsahti oikeelle. Ui, nyt. Lipsulenkko pääsi takas tiille. Lipsulenkko part 2. Vähän liikaa vasemmalle. Pystyykö mestari korjaamaan? Oi. Kuten, hei. Radan vaikein väylä. Kyllä. Selvästikin. Ja pelit ei ole pelattu ennen kuin 18 väylä on pelattu. Oi, meinas käydä. Nähdäänkö me tässä ensimmäinen väylä, missä on jätkillä oikeasti vähän tekemistä? Ja tässä tällä välillä on kiva nähdä kuitenkin, että miten porukka skrämplää loppuun, koska tilanne on aika tasan. Seppo johtaa vaan yhdellä heitolla Villeä ja Tapania. Kyllä. Nyt on aika mielenkiintoisen näköinen paikka Tapanilla. Mutta siinä oli niin tunnekiekkoseitto. Pieni antsakulma lähtee plaanaan ihan täydellisesti. Kyllä. Oho. Seppolla vähän kopsahti siihen. Ja vielä on työ bogiinkin. Kyllä. Ei ole mikään ilmainen työskentely siitä, että saa sen bogin korttiin. Oi. Siis näin niinku takapäin niinku kameran näkökulmasta näytti ihan siltä, että on menossa ihan koko ajan kyllä. Koriin. Kyllä, oli kyllä tosi hyvä. Oho! Mitäs siinä tapahtui? Tomi on itsekin ihmeessä, että mitäs se siihen tuli? Siinä vähän sen ehkä jäi kätöiseen tai jotain muuta, mutta... Ei siinä auta muuta kuin vaan tuommoisenkin suoritteen jälkeen, jos sä heität siihen ekaan puuhun, niin se ei vaan auta mitään muuta kuin vaan nollata se ja lähteä seuraavaan suoritteeseen. Kyllä. Alikse. Ja siitä ottaa Ville Bogi. Ja Tapanillahan on tässä niinku sauma mennä. Se on itse asiassa jaettu liidi nytte. Seppo ja Tapani välille. Kyllä, eikö se näin ole? Kyllä, ja sitten... Ja siitähän Villehän jää nyt yhden vielä kelkasta veksi, koska ottaa Bogin korttiin, niin... Tilanne tasoittuu. Kyllä. Jännitysnäytelmä rupeaa kasaantumaan pikkuhiljaa. Kyllä. Saadaan oikein semmonen niin kuin mehevä kamppailu tähän loppuun. Pystytään oikein niin kuin fiilistelemään sitä. Kyllä. Mut sit päästään 12 väylälle 60 metriä. Ja mitä tästäkään nyt sanon, 60 metriä avoimella, niin ei pitäisi olettaa, että jokainen näistä ottaa birdie.
jokainen näistä miehistä. Puttereilla varmaan lähtee joo kaikki heittämään. Oli vähän leveä. Joo, näytti se vähän jäävän käteen ja en tiedä kyllä yhtään paljon jää puttia. Joo. Ville sieltä sitten. Sekin. Eli vähän niin kuin matala ja oikealle. Joo, mutta sitten mä uskon kyllä, että noikin on silleen 10, ihan niin kuin maksimissaan 15 metriä. Että tietenkin on vielä sauma putata sieltä pönttöön, mutta aika yllättävät niin kuin grip-lockit ja Seppohan mikä hivuttelee ketjuja. Kyllä, näytti tosi niin kuin läheltä jopa menevä. Ja kolmas grippari vielä siihen lisäksi. Tomi joo, tai ei nyt ehkä grippari, ei, mutta vähän linja oikealle. Kyllä, mutta mä veikkaan, että Tomi tuli kuitenkin ihan hyvin tonne jonnekin putille. Ville siinä pitkä runi oli runi, mutta ei tällä kertaa. Mutta aika hyvin oli Tapanillakin uiskennellut toi putti tuolta niinku. Hei, voitaisko me saa toi editi tohon noin, että vähän zoomataan sitä Tapanin naamaa. Oli niin semmonen tyrmistyneen näköinen. Kyllä. Jäikin sinne pönttöön. Taikuri yllätti itsekin. Tomi otti jo birdie, se oli tullut kans Tapanin kanssa tohon kyllä hyvin läpi. Kyllä. Villelle paari, Sepolla CTP ja helppo birdie. Kyllä. Ja se on kuule, että siinä taas Ville jäi yhden heiton tuonne kelkasta. Kelkasta pois ja sen jälkeen päästään 13 väylälle par 3, 57 metriä. Ihan näitä niinku must get birdiejä tällä radalla. Tapani lähti siinä heittämään. Ehkä pikku antsaa haki. Ei en tiedä, saako samanlaista linjaa, mitä niinku oli kuvitellut. Ei ehkä. Vähän näytti semmoisen vähän lipsahdukselta. Että joo, vähän päädyt ehkä snadisti liikaa vasemmalle, mitä ehkä kyllä olisi voitu toivoa. Seppo painaa semmoisen vaakapommi. Vaakapommi. Vai ei pommi. Vaakapommi. Vaakapommi. Sieltä laittaa myöskin. Nyt näyttää hollilinjalta. Mene nyt. Oi, ei ole mahdollista. Mestari itsekin nauraa, että ei miten, että meni korista läpi. Onko se mahdollista? Se on, tuo läpimeno on kyllä mielenkiintoinen. Sitä on nähnyt tässä viime aikoina tosi paljon niin kuin sosiaalisen median maailmassa, että ne vaan kiekat vaan menee korista se läpi. Se on, mä en tiedä mikä noissa on. Sitten Tapani sieltä. Onko? Oi, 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 oi. Tuhmaruni. Ai että mä tykkäsin tuossa sanoa tuhmaruni oikein. Se on meillä päin tuo tuhmaruni. Tuhmaruni. Oho! Siinä oli nähti ensimmäinen työtapaturma. Työtapaturma Sepolta. Ja Ville sieltä lirvauttaa. Sopankeittäjä. Ai että alkaa tulemaan näitä keravalaisia, niin kuin ne sanotaan pikkuhiljaa koko enemmän. Kyllä. Seppo sieltä comebackerillä. Ottaa kuitenkin hyvän comebackin. Se on tärkeää oikeastaan, jos sä missaat sen putin ja sun pitää vaan saada sitten koottua itse siihen seuraavaan. Kyllä, se pitää unohtaa se aikaisempi ja siirrytään eteenpäin. Se on justisakin näin. Ja sieltä Tomi taas ottaa kans birdie. Kyllä, taisi ottaa. Välillä menee näitä heittoa vähän ohitte. Se on, kun tässä rupeaa jargonille. Kyllä. Ja sitten päästään 14 väylälle 75 metriä. Ihan tämmönen suorahko. Sekoitin toiseen väylään. Tuossa niin puolestaväliin väylä on tuommoista kaksi niin sanottua guardian, eli tämmöistä vartijamäntyä. Pitää saada niiden välistä menemään, eli ei ole ihan semmoinen simppeli kuitenkaan väylä kyseessä. Sitten Ville lähti. Ville aika kermasen. Oi, sieltä ja oi, oi, kyllä. Kyllä nyt ruvetaan kutittelemaan jo koreja. Kyllä, että ihme on, jos ei niin kuin, sitä hoolia tähän kohta pärähdä. Mutta kuten huomataan, niin Seppo ja Tapani on edelleen siellä liidissä 7 alle, mutta Tomiikaan ei ole niin kuin liian kaukana kärjestä. Ei ole pudonnut vielä peleistä ollenkaan. Että jos Tomi laittaa semmoisen tosi kovan birdie-kelkan tähän loppuun asti, niin pystyy avarmasti niin kuin myöskin taistelemaan sitä ykköspystistä. Mitä Veikka, oliko toi hyvä osuma toi Sepolla oksan kautta? Mä väittäisin, että Seppo olisi ollut lähempänä kyllä tuon ilmasta osumaan. Ja nyt on tosi tärkeä putti kyseessä. Joo, ei halua antaa liidiä tässä vaiheessa kellekään. On! Ja antaa sen fistbumpin sinne. Kyllä, tosta me tykätään. Kyllä, tosta me tykätä. Todellakin. Sen jälkeen Tapani haluaa vastata tietenkin Sepon suoritteeseen. Oh. Hei, mä koolasin, että toi matala. Toi oli niinku oikeesti koko ajan menossa liian matalaksi. Kyllä, mut sinne se nousi sinne vaan. Se meni. Ja kaikkihan me otetaan, kaikki lasketaan. Kaikki lasketaan, mikä Oi. Nyt tuli vielä takaspäin putti. Toi on ton
suoran spiniputin niin kuin ainut suola. Kyllä, et joo. Sitten kun se menee ohi, niin se voi mennä oikeasti tosi pitkälle. Joo, kyllä. Mutta aika hyvä paluuputti. Ja sehän niinku, se oikeasti, niin kuin äsken jo siellä puhuttiin, se oikeasti kertoo hyvästä puttaa, se nollataan se suorite sen jälkeen, kun ollaan laittu se huono. Mutta sitten taas päästään Sepo Signature suunnitelun pariin. Korin päälle kori, kiven päälle kori piti sanoa. 15 väylä, 91 metriä, alamäki väylä. Ja tää on mun mielestä ehkä tää radan hienoin väylä. Tää on aika makea näköinen ainakin, kyllä. Tomilla, no vähän ehkä flippas liikaa, mutta ei oo huono lopputulos. Ei todellakaan. Se on, kyllä se on siellä kympiringissä, aivan varmasti. Ja Tapani lähtee forella. Onks tässä niinku forepelikin? Mä veikkaan, että Tapanilla ehkä tässä niinku on ollut vähän ehkä kehnohkoja noita muutama backeri tossa aikaisemmin, niin mä veikkaan, että luottaa varmaan se foreen vähän enemmän, mitä sitten taas backeriin. Kyllä. Seppo taas vasta tuolla samalla keltaisella putterin, mitä on heittänyt muutamalla väylällä. Vähän oikealle, mutta kuitenkin se on aivan. Ei voi valittaa. Ei, aivan. Taitaa olla ringissä jopa. Joo, aivan hyvällä pelipaikalla. Nyt on hyvän näköinen. Ai että. Pidä loppuun asti. Ai, joku puu sieltä löytyi lopusta. Vähän se ottaa vasemmalle. Kyllä. Mutta miksi on aina, että aina radoilla on semmoinen kiva, vähän pidempi semmoinen alamäki liite, se on aina se paras väylä siellä radalla. Se on aika usein. En kyllä tiedä miksi, mutta se on juuri. Se on varmaa, että se pääsee katsoa sen kiekon lennon koko matka, että se kyllä. On niin mukava katsoa. Sanotaan, on runi taas Villeltä tuolta. Kyllä. Ville pitäisi alkaa tekemään vähän niin kuin peliliikkeet, saa kärjen kiinni. Mutta, noin, tollasia me halutaan Villeltäkin. Kyllä, Tomi on tosi nätti putti. Oli hyvä. Ei ollut mikään niin kuin maailman lyhkäisin putti. Ei, mutta oliko vain kympi ringin reunalla? Kyllä, ja Sepolta on mahdollisuus ottaa yksin johto, kun on kolme väylää jäljellä. Ja, sinne, niin. Ja laittaa se alan hokkaan. Sentteri se oli. No, sentteri soi, sentteri soi. Mä oon sitä mieltä, että kaikki mitkä menee, niin sentteri. Mennään tällä eteenpäin. Sieltä niin Villelle. Se korjaaminen, kyllä. Ja sit päästään 16 väylälle, par 3, 52 metriä. Oikeastaan kämmen on semmonen niin ainut järkevä peli tähän näin. Vähän näytti olevan pientä puuta tossa. Tuleeko noin niin peliin, mitkä tossa korin lähettyville? Ei oikeastaan, että kunhan vaan niin kuin, no toi näyttää just sitä linjaa, mitä halutaankin. Niin. Että ei oikeastaan tunne lähellä ne puut, mitkä korin ei tuu peliin. Joo. Oi. Nyt aukes ovi. Kyllä, nyt isosti. On Tapanilla paikka. Ja kyllä, kun on tämmönen kämmenväylä kyseessä, niin en jaksa uskoa, että Tapani sitä... Mut... Se on aika lähellä. On, mutta ei ole gimi. Ei ole gimi, että siinä vielä pitää työskennellä. Ei ikinä saa lähteä naissaamaan kenenkään heittoa. Kyllä. Villekin vähän kopsahti sinne. Mutta kaikki joo, forella, niin kuin sanoit, että foreväylä kaikki lähti forella kyllä heittää. Kyllä. Sepolia jopa niin oikeasti vielä vähän tehtävää tähän. Lähtikö runaamaan jopa? Oi. Mä veikkaan, että Seppo halusi tuossa heittää sisään. Kyllä. Kyllä se näytti semmoista aika määrätietoisesti se heitto. Että lähti... Ville! Saataisko me tolle slow-moon? Ville on kyllä. On se kova jätkä. On se melkoinen. Huhhuh. Noita mä näen vaan YouTuben puolella. Kyllä. Tapanilta... Oli se Tapani jäänyt vähän pidempi puttista. Oli. Mut eli nyt? Ei, Tapani ei saanut heittoa kiinni. Vähän sitä ehkä odot... Meinasin sanoa. Mä olin just sanonut, älä sano vielä, että mitä vaan voi aina tapahtua. Se on kyllä aivan totta. Mutta ei saanut heittoa kiinni. Mutta Ville sai kärkeä yhden Villelle, kiinni. Ville otti kiinni siinä. Kerroppas meidät Tuomas tässä 17 väylä. Miltä näyttää? 17 väylä näyttää aika tatsi väylältä. Onks niinku, mä veen pikku antsaa putterilla tai fore? Joo, ihan pelkkään, ihan niinku pysty ylämäkeen. Joo. Että aika harvakseen pääsee pelaamaan niinku tämmösiä väyliä, mitkä oikeesti ihan tämmösen niinku pysty ylämäkeen. Wow. Toki kyllä. Ei oo pitkä väylä, mutta... Joo, mutta aika tatsin näköinen väylä. Joo, siinä on ihan ok tasainen, mutta ei liian tietenkään pitkäksi, ei voi heittää. Tomi ja Ville lähti forella. Tää kyllä näyttää omaa silmällä siltä, mäkin lähtisin varmaan forella tähän näin. Joo. Seppo ottaa kuitenkin... Oi. Ja ovi on taas auki. Ovi on taas. Ja tämmönen lyhkäinen foreväylä, niin... Ja Tapani kyllä, laittaa. Kyllä, näytti, että on, aivan on kyllä ihan syönnissä. Kyllä, millisyönnissä. Syönnissä. Mutta nyt on Sepo laitettava
hyvinkin lähelle koria. Oi. Koska nyt jos Seppo antaa kaksi strokea, se on hetkona oli tää on toka vika väli. Toka vika. Niin se on tosi nihkä lähteä vikalla väällä kuromaan. Ai. Kyllä se nyt rupeaa näyttää siltä, että jos Tapani meni oikeasti ihan milliin, niin... On tosi nihkeä tilanne vikalla väällä mennessä. On. Ja tästä Villelle elintärkeä putti. Okei, okay, Tapani ja Tomille tuli tap in birdit ja Seppo ottaa bogi, joten tilanne on tosi tiukka. Ai, tässä on tullut jännitysnäytelmä viimeiseen väylään. Kyllä. Sitten on 18 väylä, 62 metriä. Keskellä väylä on mando, mikä pitää kiertää oikealta puolelta, eli flätti heitto oikean käden rystyheitolla pitää saada kunnon feidi vasemmalle ja sit ollaan korin tuntumassa. Tomi Honoreissa sieltä lähtee rystyllä painamaan johonkin viimeiseen puuhun se kopsahti. Kyllä. Ja nytten Ville olisi niin kuin käytännössä pakko laittaa ihan lähelle koria, että saa painet siirrettyä Tapanille. Ja on hei, hyvä. Pelimies sen tekee. Kyllä, mutta katsoppa meidän skoratilannetta. Nimenomaan. Kaikki muut tasoissa Tapani johtaa yhdellä. Mä en huomannutkaan, että Tomi on noussut kanssa. Tomi on tehnyt tosi sneakin nousun. On. Ihan niinku huomamatta. Ja Tapani missas mandon. Ei voi hirveästi huonommin käydä tällä väylällä varmaan. Ei varmaan, ja se on semmonen homma, että... Ja hyi, ihan hirveä rolli tuli vielä tuolta. Se on muuten semmoinen homma, että Tapani todennäköisesti tipahti niinku tästä voittokelkasta pois ton mandomissin takia. Se on hyvin, hyvin mahdollista. Hyvinkin mahdollista. Jopa totta. Sepo on sieltä... Jätti leveäksi. Jätti, mutta oli... Ottiko vähän varman päälle, ettei vaan käy toi mando lähellä? Niin, toki pakko sen säkittää, koska nytten Ville on ihan millissä. Kyllä, no sieltä Tapani kuitenkin hieno mandomissin jälkeen, niin tosi hyvä putti. Saa kerättyä itseensä kuitenkin kyllä siihen. Sepolle. Se olisi ollut pakko laittaa. Kyllä, ja jäi vielä paluuputti. Joten, aivan. Paluuputti vielä pönttöön. Sen se laitto. Ja tästä Tomi laittaa putin sisään. Kyllä. Ja Ville vielä, niin se on kuule sudari hommia. Kyllä, eikö Villehän on toi tossa, joka on ihan millimetrissä, niin oletettavasti siihen kyllä sudariin lähdetään. Ja tosi suuret pahoittelut, kun siis mulla ainakin meni ihan täysin, mä keskityn pelkästään kolmen pelaan. Mä en edes olettanut, että Tomi sieltä niinku nousi, mutta sieltä se vaan. Sieltä se kyllä, siis joo, pakko sanoa, että en mäkään yhtään. Ei kumpikaan, selosta pari. Me oltiin ihan ululla tuolla. Kyllä, todellakin. Ihan. Sudari, sama väylä. Ja tosiaan CTP-nä toimii. CTP. Eikä CTP-nä toimii meidän voiton ratkaiseminen. Ja siellä arvotaan, kumpi lähtee ensin heittää. Taitaa. Okei. Tomille taisi tulla aloitusvuoro. Tomi lähtee niin... Aika sillä lailla kuumottaa väylä ottaa CTP. On. Ja muutenkin mä niin kuin ehkä henkkohtaisesti mä tykkäsin aina pelata enemmän mieluummin sudarin, kun se on niin yhdestä poikki. Kyllä. CTP, se on pakko laittaa lähelle koria. Tomilta sieltä... Mätisi spinnaa, hukkaa kiekko. Aika hyvä, ei huono. Ei huono ollenkaan, siinä kyllä laitetaan paineet Villelle aivan täysin, että se on pakko laittaa. Kyllä, nyt joutuu kyllä oikeasti heittämään tosi hyvä. Jos ei osu puuhun, se on voitto. Siihen stop. Ja se on siinä. Kyllä se näyttää siltä, Näyttää siltä, että Ville ottaa kuule... Ja sieltä mies juhliikin. Kyllä, Winter Classicin ensimmäisen osakilpailun Ville Ahokas ottaa nimiinsä. Kyllä, sieltä. Onneksi olkoon Villelle. Kovaa tekemistä. Kyllä, ja kuten aika tämmöisen niin kuin väririkkan kierroksen jälkeen kuitenkin pystyy vielä kampeamaan sieltä molemmat Tomi ja Ville ihan sinne kärkeen asti. Niin. Kyllä, mutta aika tiukka peli tuli tästä. Tiukka peli ihan niinku loppu metreille asti ja siinä vielä nähdäänkin lopputulokset. 9 alle Tomi ja Ville ja siitä niin Villelle voitto tämän CTP jälkeen Seppo Tapani 8 alle. Kyllä. Oli kiva kyllä katsoa tätä Winter Classicia ja jätkät pelas kyllä vakuuttavasti. Varsinkin tämmösiä näyttäjät on aika rapsakka keli, niin kyllä jätkät pelas aika hyvin. Kaikki respektit äille, että pelas kova tulos täällä talvikelissä, mutta hei, mä haluan kiittää sua Tuomas, että sä oltiin selostamassa täällä, pitää ehkä kiittää mieluummin Seppoa, että me saatiin tämän mahdollisuuden. Päästiin tänne niin sanottu laboratorian selostamaan ja se on muuta kuin kiitokset meidän puolesta. Kiitos meidän puolesta ja ei mitään, jatketaan hommia jokainen. Kyllä, mukavaa kevättä kaikille, kiitoksia. Kiitos.